Tervehdys. Sulkava vilkaharju. Vilkaharju. No, sulkavalla harju. Siellä on tuommoinen salama. Katsotaas mitä toisella puolella. No niin, yllättäen heitetään tuonne ihan toiseen suuntaan ennen kuin mennään tuohon tuommoiselle salamalla varustetulle kivelle. Vai onko se repeämä? Me ollaan harjualueella. Maisemat melko jyylät. Ja siellä meillä on kivi. Aika yllättäen. Niitä on kyllä tällä kanavalla ollut ennenkin. Mutta kiviä siellä on. Aika matalia. Tuossa oikein näköjään tuommoinen seisoskelupaikka. 1, 2, 3, 4 riviä kiviä. On muuten matalia. Tuskin metriä. Tuolla on ollut kiviä. Ei näy kuin kärkiä tuolla. Taitaa itse asiassa mennä tuonne vastapenkkaankin ainakin jonkun matkan. Mutta siinä on kyllä aika hyvä luontainen este tuolla. Ihan mille tahansa härpäkkeelle. Niin tuommoinen suo siellä ja lampi täällä. Mennään pausa. No niin, sitten kun letka autoja on mennyt ohi, niin tien toisella puolella on tuommoinen melkoisen lailla jytäkkä kallio. Ja kivet jatkuu siellä toisella puolella. Mutta oikeasti nämä on, niin kun vertaa mitä esimerkiksi tuolla miehikkällä alueella on, niin nämä on melko matalia. Louhittuu kiveähän tämä, mutta ei tämä yhtään niin säntillistä kuin mitä siellä kivimiehet on tehnyt. Täällä on niin kuin reilu metri isoimmilla kivillä korkeutta. Eihän tuo, nuo pienemmät kivet, mitä tuossa eturivissä esimerkiksi on, niin ne on kuin ponnahduslautoja. 1,5 metriä. Tällä hetkellä. On tietysti joskus saattanut olla vähän enemmän sammalleen päällä. Mutta tuota, pikkulinnut on kertonut, että näitä ei ole muuten edes upotettu mihinkään. Nämä on siis ladottu kallion päälle. Tai kivikon päälle. Ei se ihan jalalla heilaa, mutta tuota, huomattavan matalia. Ja vähän sekakokoista. Tuosta kautta ihan tarkkaan otat, monta riviä tuosta on. Siinä on kyllä tietysti ehkä voitu siirrellä näitä kiviä, kun tämähän on tehty tuota ajoväylä jollekin koneelle. Ja tuolla jos ihmettelee tuota kaatuneita puita, niin ne on ajalta astamyrsky. Siitäkin on varmaan aika jo useampi. 10 vuosia siis, mutta kuitenkin pidempi aika. Täällä mennään polkuun, niin seikkaillaan vähän matkaa. Seikkaillaan vähän matkaa ylöspäin. Tuosta näkee, että tuo kivi esimerkiksi ei ole niin kuin tuota, edes omalla painollaan tuossa maassa, vaan se on tuota, eikä se on edes niin kuin pystyssä, vaan se on niin kuin enemmän lappeella, että jossakin muualla, jos eikä laitettu pystyyn. Mutta kallio tässä näyttäisi olevan alla. Ja tuolla on louhikkoja. Kiivattu kivillä pystyasentoon, pienemmillä kivillä. Jos tulee joku opastaulu peräti. Musta kun näyttäisi, että osa kivistä on lähtenyt tuonne mäen alle menemään. Mutta siis tuota metriä on kiven korkeus yllä. Ja olin äsken sanomassa, ennen kuin tuommoinen kauhia määrä kaiken näköistä ajoneuvoa meni tuosta, niin se, että nämä on ilmeisesti tehty jo talvisodan loppumetreillä. Vähän kun on ruvennut neuvostoliittolainen painamaan päälle. Katos. Täällähän on kyltti. Mutta miksi tää on täällä? Tie on tuolla. Opastaulu on täällä. On kolumne. Ulkoa tää nyt johonkin luontopolku juttu. Mutta tässä on niinku kolmonen. Kolmonen ja nuoli tuonne päin. Missähän mahtaa olla ykkönen ja kakkonen?
Joo. Alpalinnista yleensä on kerrottu visit sulkava, mutta tuota, tämä on jonkunnäköinen patikointireitti ilmeisesti. Tuolla on keltainen täplä. En tiedä. Siis tiesin kyllä, että täällä on luontopolku, mutta että se on just tässä. Mennään nyt hetki tänne päin. Katsotaan, onko täällä mitään muuta havaittavissa kuin tuota. Onko siihen louhittu kuoppa? Ja mistä tuonne kallioille pääsis? Silleen vaivattomasti, taikka pienellä vaivalla. Et onko täällä ollut minkäännäköisiä ampuma-asemia tuonne tien suuntaan? Kallio on kyllä melkoisen jyrkkä tässäkin kohdalla. Tää kiertää tänne. Ties minne saakka. Eikä täällä nyt ole sit jotakin, mikä liittyy Salpaliin. Tuonne kalliolle kyllä kiipeen. Niin tänään olisi tarkoitus käydä taas muutama paikka koluamassa. Ja nimenomaan tästä Sulkavalta tuonne Imatran suuntaan. Katsotaan, että mihin asti päästään. Meinasin kaikki rykästä tälle samalle videopätkälle. Ei täällä kyllä hirveästi näy mitään. Mistä voisi ampua tuonne tielle päin? Kyllä tietysti kallion päälle konekivärin saapii. Kylkeen pääsee nakuttamaan. Hirmuinen kallio on täällä kyllä. Tasaista on. Jää menneen siis tuolle näkyväs. Eli tää olisi niinku tollinen suunta ampua tuonne tielle. Siinä on jonkunnäköinen kuoppa. Veikkaan, että ei liity tähän, vaan luonnon kuoppa. No ei täällä kyllä ole kuin tasaista kallia. Oli se äskeinen infotaulu tuolla alla. Onpa jännä, että ei ole mitään muuta. Olisi nimittäin tosi hyvä ampua tuohon tielle. Tuolla on joku tappi. Mikä hänen merkityksensä sitten mahtaa ollakaan? 9. Tapissa oli numero 9. Olisikohan siinä louhittu paikka? Ehkäpä. Mutta täällä ylhäällä ei näy. Katsokaas, miten hyvä olisi tästä täräyttää kylkeä. Mutta paikkanakin on tää aika hieno. Ei tän turhaa niinku tommonen retkipolku on tehty. Mutta tuota aika jännä, että jos tässä on niinku jonkunnäköinen ampuma-asema. Ja tuolla ylhäällä ei. Ei tätä kyllä ole. Tai enpä tiedä. On tää kyllä aika. On siinä varmaan 1,5 metriä kuoppaa tuossa. Se on vaan täyttynyt tuota. Sammaleilla ajan saatossa. Ja kyllähän tähän tuleminen on niinku tuota, että kyllähän tämän paikan pitää. Nyt tuntuisi auton ääni kuuluvan, niin minäpä vilautan niinku, että jos niinku
tuolta, mistä tuo mikä liekkään tulee. Ja kyllähän tässä olisi ampuma-alaa ollut aika kohtuudella ja pitkän matka. Tuolla oli siis tällä hetkellä, tästä katsottuna on tuolla ne kiviesteet. Mutta hirmuinen monttu. Tästä on tuonne alas. Kato, täältä ei varmaan pääse kun samaa reittiä pitkin takaisin menevällä. Tai sitten pitäisi hilpasta tuohon tielle. Enpä tietenkin niin. Meidän sitten lähden kävelemään takaisin, mutta enpä lähekään. Lähden päin ja kävelen tuonne tielle ja katson, että näkyykö tässä vielä muuta. Aika jännä, että ei olisi tätä luonnonkallio käytetty hyväksi. Siinä on monttu. Kyllä. Tuossa missä puu kasvaa nyt on kuoppa. Aika pyöreä. Ja tässä on tuosta puusta pikkasen matkaa, niin on. Onko tuossa kiveä vai lahonnutta puuta alle? Mutta siinä voisi olla semmonen jonkunnäköisen otollinen paikka. Tästä on sitten taas tuonne monttuun matkaa. Tuo on ehkä luonnontekoisia. Ja sitten jos minulta kysytään, miehän mistään taktiikasta mitään tiedä, mutta en nyt ainakaan tänne mä enää puolirinteeseen olisi tehnyt minkäännäköisiä ampumapesäkkeitä. Kyllä minä olisin tehnyt ne tuonne ihan päälle, kun siltä näkyy tuo liikenne aika lailla hyvin. Mutta niin, hyvin livettää sammalla kalliolla. Mutta siellä menee tukkirekka. Tuo jo niinku tuo harju tuolla. Harju ja tie on tästä katsottuna niin ylämäessä melkoisessa penkassa. En mene tänne olisi kyllä tehnyt mitään. Mutta nyt tehdään silleen, että pistän ihteni pauselle ja teleporttaan tuonne takaisin tuonne Salpaliin ja Merkelle ja katsellaan sekin. Tie on nyt tällä hetkellä tuolla. Ja missä äsken oltiin, niin on tuolla. Aika lailla korkealla. Tää luontopolku näköjään heitti jonkunnäköisen rinkulan ja kukkaan ei ole käynyt pöllimässä vakuuria sieltä. Ja yllättäen tää montun pohja ei ollut suota, vaan tää on ihan kovaa kangasta. Olisin olettanut, että tämmössä jontkassa on suopohjalla. Mutta mennään nyt sinne, minne piti. Näin sitä tultiin takaisin panssariesteen, mutta heilahti. Joo, eli tuolla kun oli se luontopolku, niin se oli sen luontopolun niin kuin pohjoisen reuna. Ja se lähti tuolta niin kuin takaisinpäin. Ja sit mennään katsomaan Salpalin ja muistomerkki, joka on tuossa suoraan edessä. Yllättävän paljon liikennettä tällaisella tiellä. Salpalin. Muistomerkin panssariesteille pystyttänyt sulkava reserviupseerit sote-veteri. Mauri Maunulan aloitteesta 2017 vasta. Aika uuden näpsäkkä muistokivi. Mutta en voi olla kiipeämättä tuonne päälle. Koska jos tuolla ei ollut, niin olisiko edes täällä?
Sitten tuosta luin alueen yhteenvedon sille oikolukun. Kerrankin on luntannut jotakin ennen kuin lähden tutkimaan mitään paikkaa. Niin Vilkoharjun kapeimmalla kohdalla pitäisi olla panssarieste, joka on tehty sille, että se on kaivettu se Vilkoharju kokonaan poikki. Ja sitten tuo sulkavan puoleinen pää, siinä voisi olla jotakin. Sulkavan puoleinen pää on porrastettu sille, että siitä ei ajeta millään ylite. Ja se yliajo on mahdollistettu siinä sitten semmoisella siirrettävällä hirsikannalla. Siinä muuten on kuoppa, kyllä. On niin kantikas kuoppa, että tää ei oo kyllä, ei oo luonnonteko, joku on kävellyt siinä. Tämmönen 100 kilon keijukainen, kun astuu tuohon, niin menee saappaan varresta sisään. Että höyryppää. Korkean paikan leiri. Tuolta oletettu vihollisen tulosuunta. Panssarieste menee yli ja toiselle puolelle suoja. Sitten siellä on jyrkkä mäki taas vastassa. Mutta tuossa ei ole luonnonkuoppa. Se on ihan kantikas ja en tiedä kuinka syvä se on, mutta jos siihen astusin, niin saisin vettä kengässä -efektin. Onkohan tuossakin? Tässä alkaa niinku kuvittelemaan tai jopa toivomaan, että täällä olisi jotakin muutakin kuin panssarieste. Voisi olla pelkkä panssarieste nyt hirveästi lämmitä, mutta siis niinku tuolla olen koittanut tähystää tuonne alemmaksi, niin ei siellä näy edes niinku telttakuoppaa. Että olisi tehty jotakin sirpalesuojaa teltalle tai muulle. Et tuo oli oikeastaan ainoa ihan selvä neliskulmanen tilapäinen suo, mikä tuossa oli mäellä. Eli tässä. Oho, ei kestänyt keppi. Olisin työntänyt toinen kokeilu, miten syvälle menneen. Ei siinä ole saanut kuin kädet likaiseksi. No kyllä kaikki mitä tuolla näyttäisi olevan, niin on luonnon muovaamaa. Ja tuon väitän ihan varmasti, että ei, luonto ei muovaa noin neliskulmasta muualle kuin puumalla. Ja sekin on nimeltään Kristuksen hauta. Löytyy aikaisemmista videoista, jos kävi kiinnostamaan, mikä on Kristuksen hauta. Mutta Kristuksen hauta on Puumalassa. Joo, itsellä oikein muuta näin. Tää on kyllä, toisaalta tää maisema on vähän niinku tykki tulee jäljeltä, mutta astamyrsky se vain oli. Olisiko se ollut 90-luvun? Ei ollut, se on pitemmällä. 2000 jotakin. Juu. Mutta sit me teemme niin, että me teleporttaamme tuonne kohti Lohilahtea, eli kohti Imatraa. Noniin, siellä lukee Tela-kanava. Mutta taas ensin kuitenkin, kun täällä on kerta tämmönen infotaulu, niin täällä lukee Tela-taipaleen kanava. Ja sitten alkoi vettäkin tulemaan ihan kohtuuta. Elikkä siis kukas se on tehokkaampi tekemään panssariesteitä neuvostoliittolaisille kuin venäläinen. Ja tuo on tehty jo 1792 ja 98 kenraali Suurovin johdolla. Suurovi oli semmoinen suuraja näillä alueilla, että se teki noita kanavia, niin
Telataipaleelle ja Kukoharjulle ja Kähäkkälle ja Kutvelen kanava. Eli nuo oli semmoisia kanavia, joilla mahdollistettiin liikenne Lappeenrannasta Olavinlinnaan, kun se siihen aikaan oli Venäjän hallussa. Kun tuo sade pikkasen asentuisi, niin lähdettäisiin kahtomaan. Siellä on hirsirakennetta. Se on joskus tyhjennettynä, kun tää on korjattu tuo kanava. Sattuneesta syystä, kun tuosta kanavasta oli vähän lainattu kiviä, kun niitä oli tarvittu tuonne Saalpa-linjan hommiin. Ja siellä on tyyppipiirustus muuten tuommoisesta, mitkä tuota nyt sanottiin täällä kartassa. Tykkijolla. Eli siis jolla, jonka keulassa on kohtuukokoinen tykki. Ja se on soudettava laite. Venäläiset keksi tuon ihan itse, kun ne oli saanut sotasaalina ruotsalaisilta tuommoisia vastaavia. Ne teki niistä vaan vähän lyhkäisempiä, kun eivät osanneet pissiin tehdä pidempiä. Tai sitten ei ollut semmoisia hirsiä. Ja nyt musta tuntuu, että me katson tuonne noin, niin yhtään ei huvittaisi. Nyt istun tähän pikku parrulle, mikä tähän on laitettu, jos se menisi ohi. Tässä on nimittäin tämmöinen kohtuukokoinen pölökkä. Haluaisin tietää, että kuinka paljon tuon ylimmän polven korkuu. Se on itse asiassa mun reiteen saakka. Eikö se ole edes niin kuin läheskään koko puu, mikä tuossa on. Ja yhtä puuta. Purisko se tuo sade, jos sinne lähtisi? Tuo saa muuten paikalliset laittaa sitten hevoset kiinni. Siinä on tää kahvila. Tää on joskus ollut ilmeisesti kauppa ja ravintolatkin tuossa tien toisella puolella. Käyn nyt kurkkaamassa tälle sadetta uhmaten tuo kanava. Nämä on kaikki neljä kanavaa, mitä olettaisin, että ne on aika samalla tyylillä tehtyjä. Eli tuommoista isoista kivistä latomalla aseteltuja. Yksityisalue. Käyn tuossa reunalla. Eli tästä on päässyt kulkema. Tämä on itse asiassa aika suora. Ainoa, että mutkaa on tehty tähän nykyisen sillan kohdalle, joka olisi silloin 40 vuonna pystytty boksauttamaan pois. On muuten yllättävän paljon virtausta, kun katsoo tuota veden pintaa. Ei siitä millään panssarilla tulla eikä mennä. Ja jos tästä olisi menty, niin kun menee tuonne Sulkavalle päin, niin siellä on kaksi lossia ollut siihen aikaan. Ilmeisemminkin. Mutta kun tämä sade hetkeksi taukoo, niin minun tekisi mieli lähteä tuonne suuntaan muutama kilometri. Siellä on minun lempipaikka. Toivottavasti päästään sinne. Vastassa on todennäköisesti tällaista sekametsää ja kastutaan, mutta katsotaan. Ai että se on tämä harrastaminen kerta kaikkiaan ihanaa, varsinkin tuommoisen yllättävän kaatosateen jälkeen. Pieni viaton sadekuuro. Että on märkä meitä. Mutta ei auta. Ehkä se kannattaa. Eteenpäin. No niin. Pahimman pöpeilikön läpi kun on päässyt, niin aika kivinen tie. Tiepohja on ollut tässä joskus. Mutta ihan selvä tie. Ja eteenpäin. Tuolta olisi päässyt kyllä ihan suoraankin kohteelle, mutta jotenkin houkuttelevampi kiertää vähän matkaa tällä kertaa. Mutta kohti mäkeä kuitenkin ollaan menossa. Kaikkein parasta on se, kun tietää, että tänne olisi saattanut tulla ihan suoraankin polku, mutta tulepahan samalla katsottua, että mitä tässä on ympärillä. Ja ollaanko edes oikeassa paikassa? Vai onko GPS-virhe kovin suuri? Tuolla on kiviä.
GPS-virhe onko kovin suuri. Mutta jos täällä on tuota louhitun näköisiä kiviä, niin ei voida kovin montaa kilometriä olla väärässä paikassa. Kyllä. Siitä on tehty väylä läpi. Olisi sen kai voinut kiertääkin tämän kiven tuolla. Tuolla on jonkunnäköistä asemaa. Okei. Kovasti on laitettu siksakkia tänne. Kuinka on pitkälle nuo kemmen? Aina alle saakka. Ei kyllä taitaa loppua tuonne kohtaan. Mutta syvällä on menty. Milläs tuonne toiselle puolelle pääsi? Tuosta ehkä. Pääsee tai ei, mutta mennään sinne. Siellä on porailtu. Tänne on kasailtu kivi. Tehty tämmönen urakivikko. Kuoppa. Siellä on jonkun näköistä kaivantoa. Myöskin. Kyllä. Tää heittää muuten jännästi. Se heittää tuolta ketullenkin ja tulee tähän vähän niin kuin takaisin. Se voi olla kyllä järkeenkäypä syy. Nyt kun muistais vielä mistä tuli. No mutta ihan läpi reikiä. On kivi. Kivi päättänyt haleta ihan jostain muualta kuin mistä on haluttu. Pääsisiköhän tuolta alas. Jostain. Jaha. Siellä on mutaeste. Piikkilankaa se on. Joo. Hupsista keikka. Täällä on tehty tämmönen poteron tapa. Siellä on muuten, onkohan se saatu joskus ihan valmiiksi asti, kun siellä on tuota ihan kuin hirrenpätkiä tuolla, tukinpätkiä. Mutta vielä pitäisi pystyä löytämään parempaa. Mennään tuonne alamäkkeen. Pistän hetkessä aikaa pausille, kun te olette nähnyt jo tämän reitin. Ja nyt kun tarkemmin katsoo tuota röykkiä, niin eihän se olekaan kallio.
vaan siis se on mursketta, mitä on tullut tuolta louhinnasta. Mutta en ole tätä etsimässä, olin etsimässä aivan muuta. Niisköhän tuosta kuitenkin oikotietä on. Ja loppuuko tää sitten tää kuitenkaan tää louhittu yhdysauta tähän vai mennäkö se nyt kuitenkin vielä pitemmän? Koska etsimääni en ole vielä löytänyt. Se kaartaa näköjään tänne. Tuosta menee näköjään sinne. Kun sanoin, että heittää ketullenkin, niin se menee tuolta tuonne eteenpäin. Mennäänpäs tänne monttuun. Onko siellä sepelikas? Siis tuommoista pään kokoista sepeliä. Aiku tuommoinen kuusikko olisi ollut paljon kivempi kävellä. Siinä menee muuten polku. Polku menee tuonne päin, mutta minun koordinaateilla pitäisi mennä tänne päin. Kaavoin puuvahinkossa, sori. Siinä on kyllä hirmuset. No niin. Enpä sano vielä mitään. Muutama lapiollinen sepeli vähän karkeen. Ja mistä ne on tullut? Siellä on iso reikä seinässä taas. Katsotaan mitä tässä ympärillä. Aika kiikkuvia kiviä vielä, vaikka näet on tässä se 80 vuotta ollut. Tuolla taitaa mennä kaivantoon. Ne jo, jos en taita nilikkaa tuon polulle mennessä, niin pitää pistää pauselle ja kaivaa taas koko kylän taskulamput. Hetkisen kuluttua jatkamme. No niin, ja sitten taas jatkuu. Katsotaan auttaako yhtään, kun taskulampun kaverina on tuommoinen työvalo. Ja pääseekö tänne niinku mihinkään? Oho. Oho. Sitten pitäisikin keksiä, että miten minä asemoin nämä valot. Akustiikka kohilla. Tää tekee mutkan. Ja sitten täällä on tämmönen kammio. On muuten niin tuota... Kannattava ostos tää työvalo.
näissä työvaloissa on se paha puoli. Se paha puoli, että nämä saattaa innostua vilkuttamaan ja läpättämään tuolla, kun niitä tuo LED-taajuus, ledien taajuus on sama kuin tuon kameran taajuus. Tai aina käy välillä samassa. Tää ei tää läpäätte ollenkaan. Taitaa tehdä sen, että tää mun kamerakin osaa tarkentaa kerrankin sinne, minne se kuvaa. Onhan täällä kololla taas koko. Täällä on tämmönen jonkunmoinen sumu sisällä, mutta ei täällä ole vettä yhtään pohjalla. Eikä siis tänne ole tippunut vettä. Tuolla on nurkassa ainut paikka, mistä pikkasen yrittää tulla vettä. Mutta ei paha. Tää on yllättävän kuiva. Siinä on jäänyt louhiminen kesken vissiin. Ei ole tainnut näistä kivistä olla panssariesteeksi. Nämä on mennyt tämmöiseksi sepeliksi vissiin kaikki. Sitten menee jalat sekaisin, kun kahtelee kattoon. Ja tuon puonnut lohkari alas. Olisikohan tuo pitänyt jatkuu vielä tuonne pidemmälle. Aikamoinen onkalo. Tuolta varmaan rapiat parikymmentä metriä tuolta ulkosuulta niin tähän ja sit se tekee 90 ja tuolla on sit tommonen julmeten kokoinen kammio. Mutta ihan pitää hämmästellä. Tää on kyllä ehkä kuivin näistä luolista, missä voi ikinä käydä. Ei minkäännäköistä lätäkköä tuolla pohjalla. Ja nämä seinät on kaikki niin kuin yhtä ainutta kohtaa lukuun ottamatta. Nämä on kuivia. Hyvin näkyy muuten poranjälki tuolla luolassa, kun tuossa suu aukalla. Ja sitten näkee, että ei ole tästä kiviaineksesta ei taida olla panssariestekiveissä, kun täällä on ruostetta ja siinä on kerroksia. Mustaa ja punertavaa. Ja vihertävääkin. On kolme erilaista ja sitten tuommoinen valkea raita vielä kulkee ristiin rastiin siellä tiellä. Täällä on näitä kivikerrostumia aika paljon. Tää ei ole puhasta graniittia. Tää voi olla vähän hankalaa käsitellä tää kivi. Muuten kuin kantaa sepellinä se tuonne pihalle. Onko tässä ollut jonkunnäköinen portti joskus? Mutta 80 ukkoa sinne olisi pitänyt jossain vaiheessa mahtua. Mutta on siellä sen verran viileä tuolla sisällä, kun tuli tänne ulos, niin silmälasit ampui välittömästi umpihuura. Eli tuossa näkyy noita poranjälkiä. On vissiin suurennettu aukkoa vielä siitä, kun se on alun perin tehty. Tätä pitää ihmetellä, mutta teille me ei näytä tästä tämän verran. Ei tänne vaikea tulla itsekään. Ja tutkin vähän lisää. Sitten taas katsotaan, löydetäänkö vielä itsemme jostakin vai onko vaatteet jo ihan riittävän määrä tälle reissulle. No niin, tässä oli tämänkertainen video. Jos tykkäsit, painele peukkua. Se löytyy tuolta päin. Mikäli kirposi jonkunnäköisiä ajatuksia, keskustelua, kommentteja. Ja sitten jos teillä on vinkkejä tai toiveita, missä voisin lähteä käymään, otan vastaan, niitäkin voi laittaa sinne kommenttipalkkiin. Ja sitten jos olet uusi tällä kanavalla, laita ihmeessä kanavaa tilaukseen. Se tilausnappi on tuolla suunnalla. Ja sitten taas kohti uusia seikkailuja. Se on moro!